Tää paattipelastautuminen. Ai mun polvi! Voi ripuli. Jätkät! Jätkät! Lentävä herkkusieni tappoi mut just. Katsotaan huomaako se. Alright. Kato, tuolta se tuleekin jo. Huomaakohan se sen källin? Oho. Joo, eiköhän lähetä pois. Yeah, come on! Taka pelaamaan, XD. Äijä, mitä sä sepaat? Mee kotiis, äijä. Äijä, mä oon Suomen vaarallisin pelaaja, sä et maha mulle mitään. Mitä pisee, poju sua teki? Sit mä mennään sinne sisään, sit mä aurafarmaan siinä hetken. Sit mä voisin vaikka tappaa ne kaikki. Sit mä voisin tappaa sen yhden äijän, jolla on mase. Sit mulla on mun 4. mase. Joo, ja en mä itse asiassa tarvi sinne ketään muita mukaan. Mä tapan ne kaikki äijät yksin. Tässä on tarina, miten mä sain Minecraftin vaarallisimman aseen. No siis, mä craftasin sen. Wow! Mä heitin mun kaverin mummon salaa rotkoon ja sanoin mun lemmikkilehmälle, jos se pystyy pelastamaan mummon, se saa 1000 kiloa mämmiä. Hansikki yritti rohkeasti pelastaa mummon, mutta se ei toiminut, joten mä päätin auttaa ja soitin paikalle Vanilla Minecraftin isoimman vahingon lähteen, Jarin. Mitä sä äijä sepaat? En mä oo menos tonne, mitä vitsiä? Jarin rohkea ja täysin vapaaehtoinen yritys ei myöskään toiminut. Heitin mummoa kivellä päähän, mutta sekään ei toiminut, koska ainoa tapa pelastaa mummo oli tilata räjäytön talo Minecraftissa. No niin, nyt lähtee 9 roundia Rookeria vastaan Realistic Duel. Olipa kerran maitovarasto, jossa asui kanakeitto. Maitovarastossa oli paljon maitoa. Sitten maitovarastossa räjähti. No voihan vitkuttelun vitamiini nyt ärsyttää. Koska kaikki maidot räjähti, menin ostamaan lisää maitoa Pekalta. Kun saavuin Pekan luokse, kerroin, että maitovarastossa oli ollut räjähteitä. Pekka vastasi siihen, että ei ekis ollut, joten autoin häntä tutustumaan painovoimaan. Tuosin Suomen vaarallisimman Näin mä tuosin Suomen vaarallisimman pelaajan. Miten sä komboot mua? Ota siitä, ota siitä, ota siitä. Mitä se tekee tän? Ei! Ei! Mitä sä teki ton? Mitä sä teki ton? Aija! Mitä? Oi, helppo. Aija, mitä? Helppo. Ei! Easy, helppo. Näin mä tuosin